Remo täällä ja tervetuloa Philadelphia Flyersin kokoelmakatsaus videon pariin. Tässä videossa tiedot sekä tuossa näkyy valmistumisbonus 9 kultapakettia, ne avataan. Lainaaja vaihtui tähän kokoelmaan, se on Sadapoika, joka ihan hyvää hyvyyttäänsä tämän lainasi ihan ilman mitään sen kummoisempia palkkioitakaan. Joten kiitokset siitä ja katsotaan mitä tää kokoelma pitää sisällään. 33 korttia yhteensä. Täällä on semmosia muutamia syömähampaita. Claude Giroux, 90 tonni 88. Toinenkin 88. Jakub Voracek, vähän alempi, about 82. Wayne Simmons, reilut 15. Ja sit vielä yksi yli 85, Steve Mason täällä, se ei oo kyllä paljon mitään, mut se on kuitenkin 86, niin se pitää kyllä huomata sieltä 3 tonnia. Muuten, yhteensä 14 rarea, 11 rarea. Ja kaiken kaikkiaan, kun tästä nyt huomataan, niin tuossa näkyy, että kokoelma yhteisintä on 200 tonnia about tällä hetkellä. Hintalaatusuhteeksi saadaan noin 23, se ei oo mikään ihmonen, mutta toi kokoelman pelattavuusarvo on ihan hyvä sitten taas tämmöselle näinkin halvalle kokoelmalle, 84,6. Ja kun täällä sitten katellaan vähän enemmän tätä kokoelmaa ja huomattiin se päivämäärä siellä, ne jotka huomasi katsoa sen oikeasta yläkulmasta, niin vielä kun mennään tänne toiselle sivulle, niin ihan yllättävän vähänkin näitä pelipaitoja, vaikka seurahistoria onkin yli 40 vuotta tässä näin ollut jo sieltä ensimmäisestä laajennuksesta lähtien, niin vaan 7 paitaa tässä kokoelmassa. Se on kyllä kumma juttu. Ja tässä näin oikeastaan se, mitä tässä piti sanoa. Ei tuhlata enempää aikaa niihin 9 pakettia varten, joten pompataan sinne siis. Oho. Mukavalta näyttää. Lähdetään välittömästi liikkeelle. Dumbaa, eikö tääkin ole jo ihan niin? Ja sitten Mitchell on sitä ei nyt sentään. Otetaan ne, mitä täältä vain otetaan, niin kuin ottamalla, niitä on vaan 2. Tää on tässä vaiheessa ihan tämmönen perusalku, eikä siinä mitään ihmeellistä. Nää voidaan kaikki heittää menemään. Okei, 8 jäljellä vielä. Fili oli semmonen jännä, siinä oli 9 pakettia, ei 8 ja 10 vaan 9. Niitä ei varmaan tässä kokoelmassa ole ollutkaan vielä. Kokoelmavideoissa siis tarkoitin Chris Stewart, 84-sen hidas äijä sieltä Anaheimista. Vahva kylläkin. Otetaan täältäkin vaan mitä ne oikeasti varsinaisesti otetaan täältä ja se on jälleen 2 se lukumäärä. Koska tulee taas. Ja nää on vaan boosteja. Nähän menee nyt yllättävän nopeasti. 3. Eric Johnson on se ainakin mitä sitä on 87 huti ulkopuolella. Se on ihan hyvä kylläkin. Mutta täällä se on vaan jotain siltä harmaalta alueelta, että ei nyt ole mitään käyttökelpoista. Sinne meni osa ja puolet lähtee sitten. Ei kun tossahan on sopimus. Mitä jos mulla nyt silmät harittaa pikkuhiljaa? Ja seuraavaan pakettiin. Nyt ollaan iloisella mielellä, avataan vaan nää vaan pois eikä edes huomata kun kaikki meni ja eikä sieltä tullut jälleen mitään, mutta voi voi. 3 rarea, huikeaa, kokonaisuudet 8232. Okei. Siitä 2, oho. Ei kato. Joo. Reedan. Menemään vaan kaikkinen päivineen kaikki. Eikö näin? Oho. 5 enää. Ei tää ole periaatteessa puolivälissä. Nyt tulee se täsmälleen se puoliväli, kun tässä nyt avaa tämän paketin. Vanek 84, silloin miinus 2 kaikki, koska laukuminen on vaan 87, näkyy siinä. McDonald, Filinäijä, noho, 83 peräti. Joku Bostonin areena, areenat on jänniä. Toikin maksaa peräti, oh, mitäs me on tekemässä? Siis kokoelma. Ja nää lähtee taas. Tää menee nyt todella nopeasti nyt jostain syystä. 4 pakettia vielä. Ja täällä jälleen kerran näytellään sitä kuuluista komedianäytelmää. Taas tosta toi ja tosta toi ja tosta noin. Ja
nää taas menemään. Kyllä näitten pakettien taso vaan vetää sanottomaksi. Ei sitä tiedä, että mihin tässä pitäisi uskoa. Toi on jännä, kun toi Fiddlerin, tai siis valmentajalla toi on jotenkin hauskasti muotoiltu noin, häivytetty noin palkit tuolta takaa silleen kivasti. Kato, kun laaja kovon pitäisi kyllä mennä lenkeä. Mä tiedän, että se oli vaan semmonen 10-lukujen pukijuttu, kun ne vaan näppäili sen väärän 10-luvun sinne 7-2 kunto, vaikka sillä piti olla 8-2 kunto, näin se menee. Ja täältä vain ja ainoastaan otetaan toi yksi paita tosta. 7 kortin pikamyyntipaketti. Elikkä 87,5% pikamyynti. Se ei oo kauhean mairitteleva. 2 enää. Ja kuinkas mones 85 pikamyynti tää on? Tää on kyllä niitä ensimmäisiä, mut kuitenkin. Zuccarello, ei vaan, ei vaan. Oho. Noin 3. Ja näin jälleen kerran lasetetaan kaikki sen viimeisen paketin harteille. 85 paras tällä hetkellä, mutta sekin oli pikamyynti. Että näin. Videon viimeistä viedään. VVV. Joku pirri. Voisin taas sanoa sen legendaariset näkemiin tältä erää. Taas semmottii kamaa. Huhhuh. No, se siitä seuraavaan kokoelmavideoon. Tää oli Filin kokoelma. Se oli kyllä jotenkin kuvainnollinen. En kyllä enempää avaa tätä metaforaa, tai siis että viittaustani johonkin metaforaan, mutta lopetetaan tähän ja ollaan ihan tyytyväisiä siihen, että tai siis ei tässä voi olla mihinkään tyytyväinen. Tämähän on ihan brutaalia kamaa, mitä täältä tulee. Mutta luotamme siihen, että olemme optimistisena sitä mieltä, että sitten parin päivän päästä uudestaan kokeilemaan ja mitä sieltä sitten tulisi. Joo. Siihen siis odottelemaan sitä hetkeä, jota ei ikinä tule. Okei, nyt loppufraasit ja videokin samalla.